Iloinen uutinen. Oletko jo pelastunut ja saanut ikuisen elämän? Kyllä. Sinun täytyy pelastua, ja sinä olet juuri oikea ihminen kuulemaan tämän sanoman. Todellisuudessa ihmisen elämän lopussa on vain 2 päämäärää. Ikuinen rangaistus helvetin tulessa tai ikuinen elämä ja pelastus Jumalan kanssa. Missä vietät ikuisuutesi, riippuu omasta päätöksestäsi. Jos valitset pelastuksen ja ikuisen elämän Jumalan kanssa taivaassa, on vain yksi tie, tehdä parannus ja uskoa Jeesukseen Kristukseen Herrana. Jos päätät tänään uskoa, olet jo saanut pelastuksen. Ole hyvä ja lausukaa nämä sanat vilpittömästi. Herra Jeesus, tänään uskon sinuun ja otan sinut vastaan Herranani ja vapahtajanani. Tule sydämeeni ja johdata minua tielläsi. Aamen. Jos lausut tämän rukouksen vilpittömästi ja koko sydämestäsi, olet tänään vastaanottanut pelastuksen ja taivaallinen Isä ottaa sinut ilolla vastaan. Tämä tarkoittaa, että nimesi on nyt kirjoitettu taivaan elämän kirjaan.